No niin, ja tervetuloa tänne Yoggraphin Jeesus-maailmaan. Mihin maailmaan? En tiedä. Joo, mitä me tehtiin viime kerralla? En edes muista. Jotain me tehtiin. Ai niin, käytiin se end-portaali. Hakemassa, ihmettelemässä. Ai niin, nyt pitää tsekkaa yksi juttu. Mikä heittoi? Ender-tankki. Kaugee vooli. Joo. Portable tank, okei. Okay. Tankkikart, joo. Sit piti joku... Gravity can gun. Tähän tarvitaan timanttia, vähän enderpearly glowstone. Mitä hittoa tuolla tekee? Super Sarged. Aha, Netherstari. Eipä oo semmoista kuulkaan mulla vielä. Oiskohan toi semmonen niinku tossa Half-Lifeissa. Pitäisikö mä tehdä tämmönen? Me tarvitaan noita enderpearleja. Hitto, meidän kyllä pitäisi tehdä joku tommonen niinku mobispawn, spawner ja tälleen näin. Melkein pitää mennä Netheriin tai sitten tonne mikä tää on? Endin. Netheristä saisi niitä sikoja aika helposti ja Endistä saisi noita... Mitä nää? Endermane. No mitä ne oli? Ois aika jees. Ai niin, me saatiin tommosia kaikkia ihmejuttuja. Mitäs hitto mulla nyt oli? Okei, elikkä pistääs kulta tonne. Magic tonne. Pistetään toi sinne kanssa. Tonne heitetään. Noi. Muut on tommosta... turhaa kamaa. Heitetäs toi analysaattori tonne. Analysaattori. Pistettiin hunajat sinne. Onks mun vaan noin vähän glowstone? Kyllä mun pitäisi enemmänkin olla. Kulta dusti. Mihin mä oon pistänyt mun glowstone? Onks mun repus vielä? Mitä tää toimii? Ei. Ai niin, täällä on timanttia kaikkea. Tääkin rupee alkaa täynnä toi laatikko. Blaze Rode on tossa muutama. Totta noin, hei tästä. Cobblestone tonne. Toi nyt saa olla täynnä. Ei tää näe tänne näin. Noin on tommoset yleisturhaa shaisee. Tos muuten cobblestone vielä. Pistäs tonne noin. Sit tänne vaikka. No stringit menee nyt sinne ja... Noin. Tais olla mystiikka... laatikossa kans noita stringiä tämmösiä. Mitä nyt kukatkin tonne? No hei, tää stikkeisiä ja niitäkin on. Kaktus tonne noin. Heitän noikin tonne. Sitten toi menee tuonne, tuonne. Heitän tois tonne. Täälläkin on nyt Blaze Rode. Käydäs kattoo, onks mut on yläkerrasta tää glowstone, vai mihin mä ne heitin? Mä käytiin just hakemassa tuolta Netherissä niitä. Olihan tästä. Joo. Täälläkin on noita. Jes. Oliks mun sitä obsidiani? Oliks sitä täällä vai tuolla alhaalla? No sitähän pystytään tekemään. Pistäis noi tonne. Sitten heitän noin puut tänne. Tuolla oli obsidiani tosta noin. Sitten me tarvitaan sitä rautaa taas. Tuolla on 20. Onks muuta uunissa? Kyllähän siellä oli. Eiks mä ku 7 rautaa? Mitä hittoa? Onhan muuta tossa dusti, mut hei. Pitää varmaan tehdä toinen guard.
Yksi timantti tarvittiin. Tarvitaan meidän minimustone. 4 kappaletta. Tarvitsemme noita... Noita noin. Noin. Mitäs muut siihen tarvittiin? Okei. Yksi glowstone. Noin. Menikö se näin? Meni. Nice. En kyllä tässä talon vieressä rupea leikkiä. Tuolla pitää katsoa, että... Heitetään tavarat tonne. Tonne noin. Pistetään noin obsidianit tänne. Glowstonetkin. Joo, ja sitten jotkut sanoo, että tee portal gun ja jysäätä kuuhun sillä, niin en tee, enkä jysäätä. Tai kyllä mä voin tehdä, mutta en jysäätä kuuhun sillä. Mulla on huonoja kokemuksia siitä. Tuolla meidän toisella... Olisiko ollut Direwolf servulla, niin... Off-kameralla vähän leikittiin sen kanssa, niin... Kävi vähän hassusti. Ihme ääni! Mitenkään tää toimii? Oh yes! Tää on makea. Aika siisti. Pystyykö tää vesiblokki ottaa? Ei. Eikö tää muut pysty tekemään? Mitä tää nyt tekee? See you later. Oho, sorry. Hei, mäpä tonne noin. Plöts. Cool. Täällähän pystytään kantamaan nyt lampaita tonne meidän aitokseen. Ei pystytä pystytään juosta. Sekin juoksee ilmassa. Tässä on sun koppi. Tuo on sulle kaverinkin. Hetki pieni. Täällä näin. Ai niin, mä näytän kohta täällä yhden jutun. Yksi juttu, joo. Ouch. Niin, täältä kun painaa koota, niin tulee tämmönen hieno sydemi. Pistin ton jetpackin F:ään. Tossa pystyy siis pistämään noita näppäimiä noille jutuille. Niin kun F:ää painaa, niin jetpack menee pois päältä. Elikkä nyt ei pysty leijailla. Kun F:ään pistää päälle, niin lähtee. Se on vaan kovin hiljainen vekoti. Ai meillä oli tuo lampa, niin olikin. Käydäs hakee jotain muuta törkeä. Eiks tää nyt lehmi ollu? Mikä hitto tossa? Tuolla on yksi lehmä. Onks tossa kuidi? Joo, käydäs kokeilla, saanko niitä? No, täällä ei hirveen pitkä range näköjään. Oh yeah. Ouch. Rysähti. No niin, nyt mennään. Sitten tarvitaan vielä toinenkin. Mitäs muita örkkejä me tarvitaan? Mitä ne tuli? Sikoja, joo. Heitä sut tohon omaan aitaukseen. Hei. Sinne niin. Eiku tuleehan, niin sieltä. Tulee vaan hitaasti. Siinäkin sieltä. Ah, se oli kaukana.
Mitähän tää sanoo, jos ottais creeperin käteen täällä? Hitto, pitää kyllä testaa joskus. Jossa mä näin creeperin tän? Mä nyt nihkeesti toimi toi jetpack. Eikä sä, että... Missäs mulla olisi toinen lehmä? Onko tuolla? Ei. Ei näy missään. Hei, come on! Oho, aika tehokkaasti mennyt tota... sähkö. Lehmä, lehmä. Missä olet? No eikö nyt oo? Ei väkisi. Lampaita se tekee enemmän. Saanko tuossa kukkana? Ei. Ei, tuolla on skeletoni jossain. Tuossa ei maan alla, en jaksa mennä. Come on! Yksi hiton lehmä. En nyt voi olla näin vaikeat. Saaks tää olette lehti? Ei. Puuta saa. Pystyykö noit ottaa? Joo! Sinne lähti. Vähän aiheutti lagia. Sinne lensä. Jännää paikka jäi. Mikäs se nyt jäi? Tossa. Tuolla on lehmä. Käydään hakemaan se. Sitten tarvitaan vaan sikoina. Noin. Noin ikkä. Saako noit sillä pois? Saa. Uje. Tässä tämmönen. Sitten vielä toinen. Ai siellä on lisääkin. Nui. Mitähän näissä on? Ne oli tota... Tohon, tohon. Mikä juttu nyt olikaan? Ooh yeah. Noi. Nyt meillä on kaksi lehmää ja lampaat ihan törkeästi. Sitten on lintuja vähän ja tarvitaan nää sikoja. Cool. Pistä tähän meidän Gravity Gun jonkin piilo. Pistä se vaikka tänne. Siihen niin. No meillä on inkkikin. Okra! Se oli semmonen juttu. Viis milliä, viis milliä, viis milliä. Noin vähän. Pistä tästä tonne. Se on täynnä. Noin. Hitto. Nyt vaan kysymys, että kumpa mennään eka. Endi vai Netheri? Voisiko Netheri mennä? Se ei ole ihan niin ahdistava paikka. Kun Endis pitää tappaa se tota, ökki kanssa. Tuossa on chicken. Otan tommonen. Käydään hakkaa nyt vähän turpaa. Mitäs mulla nyt kaikki on? Koskaan viimeksi mä oon syönyt jotain. Tästä olisi puitis vähän leipää.
Sinne se pop siinä automaattisesti. Noin. Noin. Niin näitäkin piti tsekkailla. No, sit tiputa. No, katsotaan nyt joskus. Nyt mennään sinne netheriin. Hakkaa vähän tunkilla turpaa. No. Sinne vaan. Ai niin, piti katsoa tota... No pitää kohta katsoa, kun pistää episodipurkkeet. Kuis monta noit piti olla noita... sielui tässä. Ouch. Oh. Joo. 4 tapettu. Ja silleen. Menisikö ne silleen niinku tota... 64 olisi eka tieri ja sitten 28 toka ja sitä rataa. Vähän saa hakkaa turpaa ihan törkeästi. Pystyykö tota, on taas toi, jos mä vedän tällä näitä kumoa. Niin niin, joo. Mä voin snippaa niitä täältä. Katsotaan, asuuko tää Jack. Nassu. No. 7 tapettu. Vähän hidasta, mutta kyllä siitä. Tuolla vähän vähemmän noita. Mikä siitä tuolla? Ai niin, tää on mun joku merkkipalu. Onks mulla on tuolla? Täällä on yksinäinen sika. Käydään moikkaa sitä. Ei se ollut. Se oli kaveri siellä. Muita, missä leis? Tulkaa vaan, niin, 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 niin. Oh-oh. Nyt jänskättää. Oh, niitähän tulee lisää. Ai hitto, ne on hirveä riitsi. Ihan törkeä oikeesti. Viisi leveliä. Katsotaan paljon meillä tässä. 12 tapettu. Tapetaan vielä 4 ja katsotaan, tuleeko siihen eka tieri. Onko se tosiaan se 64? Sitten 28. 256. 512. Hui perseen, fakki! Räjähti. Tuo on nyt vähän liikaa ne törkkejä. Snipaan tuota naamaa. Pysy paikassa. Missä nyt angsta? Kuinka paljon ne jää helaa tota yhden tommosen full blastin jälkeen? Ennenkään paljon. Kolme. Okei. Okay. Pamattaa yhden full ja 3 tolleen. Jep. Ei se kuollu, mitä hittoa? Nyt se kuoli. Okei. Okay. Sitä voitais jättää tää tähän näin. Jätetään ensi kerran lisää. Voisin vaikka off-camera vähän hakkannut. Sikoja ja sillä lailla. Mut joo, nähdään ensi kerralla näin. Alright, moro.